Vaikuttava puhe saa ihmiset ajattelemaan ja toimimaan uudella tavalla. Puhe tavoittaa ihmiset ja puhe muuttaa maailmaa. Mutta jos emme puhu toisillemme, niin mikään ei muutu. Suomalaiset voivat olla maailman parhaimpia puhujia, mutta nyt meiltä täytyy löytyä rohkeutta ja halua lähteä kehittämään näitä taitoja. Jos haluaa hyväksi puhujaksi, tarvitaan oikeastaan 3 asiaa. 1. Että tietää, mistä puhuu. 2. Että tietää, miten sen kerrottavan haluaa kertoa. Ja 3. Että ei esiinny, vaan kertoo. Speakers Forum Academy on uskomattoman hyvä mahdollisuus oppia puhumisesta ja esiintymisestä. Meidän valmennuksissa sua sparraa Suomen parhaimmat puhujat. Eli sä pääset oppimaan suoraan parhailta ja kuulet heidän käytännön metodit ja vinkit vaikuttamaan puheeseen. Voimme ajatella maailman ihmisistä näin, että on niitä, jotka vain puhuvat. Ja niitä, jotka tekevät asioita. Ja sitten on niitä, jotka puhuvat siten, että muut haluavat tehdä. Jos sä haluat tähän 3. ryhmään, tervetuloa Speakers Forumin akatemiaan. Speakers Forum Academy. Me teemme puhujat.